Terve! Nyt ollaan täällä Hämeenlinnassa ja kaikki, jotka tietää Hämeenlinnan, niin tietää varmasti Aulangon. Hotelli Aulanko oli ennen tuossa tuolla puolella, mutta siellä ei enää mitään ole. Se palo tuossa muutama vuosi sitten. Seuraavaksi mä näytän pikkusen vanhoja kuvia siitä hotellista ja sen jälkeen tehdään pikkusen kierrossa tässä piha-alueella. Auton renkaita on tossa kovasti. Näkyy tuolla tommonen pata. Ja sitten on datakaapelia vielä tuossa yhdellä kelalla jäljellä. Sitten tuolla takana näkyy toi varsinainen huoltorakennus. Ja tää toisella puolella on vanhaa puutavaraa. Epämääräinen nipullinen. Takaa näkyy aaltopeltiä. Ja sitten täällä nipun alla. Täällä on melkoinen määrä harjaterästä. Ja aika vahvaa kankea. Siirrytää sitten tästä tuonne huoltorakennukseen. Tässä on päädyn ovesta sisään. Tässä on ensimmäinen huone. Tässä on kaapin oveen kovasti liimaltu tommosia tarroja. Sitten täältä löytyy kaikenlaista tavaraa. Siellä on tommosia teatterin näyttämövaloja, pukukaappeja. Ja sitten on vielä tämmöiset erityiset puusepän tämmöiset pitkät puristimet. Vastapäätä löytyy tommonen vessatila. Tää on ihan täynnä tommosia, mitä noin nyt on, lakanoita. Jatketaan eteenpäin. Sammuttimia. Ja tässä on mielenkiintoinen huone. Siinä on kaikenlaista, on tommonen vanha puristin, porakoneteline. Takana on tommosta sähköosaa ja vessan kansia ja tommosia IV-osia. Siinä on melko iso pokasaha. Tuossa on tuommoisia mielenkiintoisia sorvattuja puisia. Puisia. Siinä on työkalupakki ja onpas siinä työkalupakilla koko. Siellä on lisää kaapelia. Tässä on maalaustarvikkeita. Siinä on sitten vanha hotellin avainnaule, kun siihen on kerätty kaikenlaista pikkutarviketta. Tässä alempaa löytyy kaikenlaista kannua, tuommoinen saha- ja akkukone.
Jatketaan eteenpäin. Täällä on jotain kepakoita. Nyt ollaan täällä takaoven puolella. Tässä on yksi huone. Sieltä löytyy tuommoinen Metoksen kahvinkeitin. Kaapit on kyllä tyhjennetty. Siinä on digibokseja. Ja vähän tuommoinen tehokkaampi valonheitin. Siitä löytyy sitten tuommoinen vessapaperiteline. Ja sitten kun katsotaan tuonne kaappiin, niin niitä onkin sitten vähän enemmän. Tässä on sitten hälytysjärjestelmä. Vaan täällä on ollut kovasti paljon kaikkea arvokasta. Lannotesäkkikin jäänyt siihen. Joo. Jatketaan sitten eteenpäin tätä käytävää. Tuosta löytyy vessa. Ja sitten täällä on tämmönen pesutila. Tää on vähän heikko tää lattia. Siinä on joku maalaus. Täältä löytyy kovasti lakanoita ja tyynyjä. Siinä on hotellin tavaroita. Ja sitten varsinaiset pesukone ja kuivausrumpu. Täällä on vielä tää viimeinen huone. Täällä on patjaa. Näkyy siellä pölyimurikin tuolta. Täältä pääsee pannuhuoneeseen. Nyt ollaan Aulango-hotellissa piipun päällä. Eli ihan sama piippu, mihin putos näyttelijä Sirkka Sari.